Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seuraajelmaan 3. Overcooked Co-op-jaksoa. Mun korviini on kantautunut sanonta hyvä ruoka parempi mieli ja juuri tästä syystä me ollaan täällä tänään Apetsin kanssa pelaamassa Overcookedia ja tekemässä teille ruokaa. Hyvää päivää Apetsi! Oikein mahtavaa päivää. Tai ehkä ennemminkin iltaa. Okei, mä tätä ennen siis on tullut se mun Zelda-video. Mä en muista mikä jakso. Mä just valittelin siinä, että ei pitäisi kuvata illalla videoita. Nyt kello on taas niinku tulossa. Tuo kello on 2 tuntia väärässä vai onko? En mä tiedä. Se on miksi jonkun verran. Koneen kello olisi väärässä? Siis kun mulla on... Mä en tiedä. Mulla on 2 käyttöjärjestelmää. Mennäänkö mä muuten tasoille päin? Mennään tietenkin. Joo, tää on hyvä kun 2 tyyppiä ohjaa auta, mutta siis... Mulla on 2 käyttöjärjestelmää koneessa, ja sen jälkeen kun mä asensin, niin Windowsin kello on vaan pompannut 2 tuntia niinku taaksepäin. Okei. Siinä ei ole... time zone oikein? On. Mä oon kattonut, ne on kummakin automaattisesti, mä säädän ne vielä manuaaliselle. Meillä on varmaankin täällä seuraavaksi tällainen tarinamuotoinen pätkä käytävänä lävitti, joten mennään katsomaan, mitä Sippulikukolle kukolla on sanottavaa. Vuosi on 1999. Mitä silloin tapahtui? Pleikka 1 taisi tulla 1999, eikö tullut? Tuliko se aiemmin? Ei, kyllä se tuli 99. En mä tiedä. Okei, no mutta nyt on kumminkin sama vuosi kuin Pleikka 1 julkaisuvuonna, ja me lähdetään 3. maailmaan. Ja voi luoja, jäätasoja. Näistä onkin. En tiedä, miten paljon Apetsi muistaa näistä, mutta nämä on omanlaisia seikkailuja. Hei, me saadaan uusi resepti, fish and chips. Tavallaan ironista, kun me ollaan täällä keskellä saarta, niin täällä varmasti on kalaa. Mä en tiedä, mistä ne chips tulee, mutta... Se näyttää ihan englannilta. Niin näyttää. Mutta siis, ootko syönyt fish and chipsejä itse ikinä? Mä oon joskus syönyt. Okei, mä en oo siis niinku semmosia ihan oikeita fish and chipsejä tavallaan syönyt. Mutta mä oon... semmoisia niinku tai siis Suomen kaupoista voi ostaa, tiedätkö, mitä kututaan fish and chipseiksi, niin semmoisia on hommannut. Joo. Tai syönyt, en mä itse oo ostanut mitään. Ja tässä tosiaan, siis nää on joskus niin outoja, että nää tahtoo pelkkää perunaa. En tiedä kuka suoraan sanoen tahtois pelkkää perunaa. Sen nimi on ranskalaisen. Niin, sekin nimenomaan. Otet tuommoinen 1 kalaperuna. Sinne meni meidän kalatilaus. Siis, joo, näissä jäätasoissa on se ai siinäkö oli, oho. Mutta niin, näissä jäätasoissa, hei tuonne ei mene yksikään perunatilaus vielä suoraan. Mitä mä nyt kolmannen kerran yritin sanoa, niin sen jäätasoissa on se huono puoli, että täältä saattaa tipahella alas vähän niinku milloin sattuu. Se tuli huomattu. Joo, niin kuin näin ikään esimerkiksi, tuo ei ollut tarkoituksellinen. Tuolla on muuten valmiit perunat, käy viemässä se. Mä painan aggressiivisesti tuota televisiota, tuolla on ne perunat käy hakemassa. Siinä on valmis kala. Meillä ei ole lautasia. Kun siis pingviinit, tai en minä tiedä, mä sovitan, että ne on pingviinejä. En mä tiedä keille muillekaan me tuota ruokaa tehtäisiin, ne ei ite jaksa tiskata, vaikka täällä on niinku vettä ympärillä. Eiks noi oo niitä inuitteja? Mä vältin tuon sanan käyttöä, kun mä en tiedä mitä sanaa mä saan oikeasti käyttää. Eskimo on se rasistinen sana. Niin, anteeksi, Eskimo ei saa käyttää. Mutta niistä ei sitten tullut inuittipuikkoja lopulta. Ei tullut. Vai en mä tiedä, onks ne samaa. Ne on pingviinituutteja ne on. Minun mielestä se on niin, inuitti. Se on joku puikko. Pingviini. Jäätelöpuikko. Joo. Jäätelöpuikko olisi varmaan kaikkein eniten neutraali, mutta... En tiedä siis. Tää on... Hitsi, miten meillä on näin paljon ylimääräistä niinku valmista ruokaa? Mä en ymmärrä. Yleensä meillä on toisinpäin. Yleensä pitäisi olla niinku hirveä kiire kanssa. Nyt meillä on vaan koko ajan liikaa kaikkea. Eniten kiirettä on sen kanssa, että ei kerätä tiskata. Miksi ihmeessä noita pelkkiä perunatilauksia ei haluta? Meillä on perunaa niin paljon, että... Niin on. Mä en saa kaadettua sitä tuohon. Siis tää Overcooked on välillä jännä, kun siis toisinaan musta tuntuu, että mä en saa laitettua jotain, niinku... Siis joskus musta tuntuu, että mä en saa laitettua, niinku kaadettua lautaselta, tai niinku... Mä en pysty lautasella klikkaamaan kulhoa joskus. Se on... Mä en tiedä, mitä mä selitän. Mutta kun siis välillä se tuntuu olevan tosi tarkkaa, että miten päin mun pitää tehdä asiat. Niin onkin. Että siis mä en oikeastaan tiedä, mikä joitakin siinä asioita on. Pitää ottaa pelkästään sillä lautasella ja niin pitää pistää nyt yli pöydälle. Ja... Se on... Overcooked on mielenkiintoinen peli, mutta eikö tää ollut Game Jam peli, jos mä en ihan väärässä ole? Ainakin en se on ihan alkuperäinen idea. Kyllä aivan varma. Mä väitän, että mä oon kirjoittanut deski, että tää on Game Jam peli. Koska sitä, ainakin tää niinku jonkun sortin Kickstarterina lähti, jos ei muuta. Joo, varmasti Kickstarterina. Joo, mutta siis, mä muistan kuuleeni, että tää olisi niinku että se alkuperäinen idea tuli tuolta Game Jamilta. Joo, sitten se on ihan hyvin mahdollista. Sitten ne keksi, että ei hitsi, että tähän halutaan pelata, mikä on kyllä totta, koska tämähän siis, on hyvä peli. Tämä on oikeasti. Siis en tiedä, mikä tiimi tästä Overcookedista on vastuussa, mä oon senkin kirjoittanut sinne videodeskiin niinku yleensä.
mutta mä en tietenkään muista, mutta siis tää on niinku just tämmösiä Overcookerin kaltaisia pelejä pitäisi ihan oikeasti olla enemmän. Tää on vaan niinku, tää on ihana peli, minä pidän tästä paljon. Ja sen saattaa huomata, koska toi toinen kerta, kun mä teen tätä pelistä läpipeluuta, mikä ei itse asiassa kyllä ole kovin harvinaista, mutta jos siitä lähetään. Eräs Bros. Eräs New Super Mario Bros. On tullut pelattua, montakohan kertaa me ollaan se aloitus pelattu läpi. Käypä tiskaamassa. Ja niin sä saat tuon kalan otettua tuolta vielä, koska se kerkää nimittäin valmistua. Miksi me heitetään näitä lautasia tuonne järveen? Mä en itse asiassa suoraan sanoen tiedä. Otappa vaan se kala siitä. Aha, no. Tehdään noin. Ei. Nyt mulla on tyhjä lauta. Mitä tuossa tapahtuu? Annanko mä sulle lennosta tuon? Joo. Siis tääkin on mahdollista. Okei, nois. Mä voin antaa sen sulle lennosta, mutta mä en voi laittaa sitä pöydälle. Ei, tämä ei käy päinsä. Ei sitten millään. Yes. Lisää jäätasoja. No tämä on kyllä laivataso. Nyt täytyy kyllä sanoa, että en yhtään muista mikä tää taso on. Mä yleensä aika hyvin tän pelin tasot muistan. Täällä tehdään keittoja kummiskin. Sä annat mulle varmaan raaka-aineita. Joo, mä annan tänne noita. Joo, niin eikö nyt mä muista mikä keittiö tää oli? Eikö onks tää missä nää liikkuu nämä? Mun mielestä tää on just se. Oh god. Mut siis, tää on muuten kans niinku semmonen asia, että siis sunhan ei tarvii räpyttää tuota hakkausnappia, vaan sä hakkaa sitä niinku, tai pilkkoa niitä automaattisesti. Niin tekee. Siis se on semmonen, jota mä en oo koskaan tajunnut. Tai harvemmin on tajunnut. Eli nyt sä sitten leikkaat justi tän. Sä voit laittaa raaka-aineet ite pataan, niin nyt vaihtuu vaan osat ympäri justiinsa. Joo. Mulla kesti hetki tajuta, että mikä täällä on. Ja siis, eikö tässä ollut sillä tavalla, että jotenkin pystyisi jäämään kummatkin samalle puolelle? Tässä oli joku semmonen tosi typerä ongelma, joka saattaa tapahtua. Mä en pysty laittamaan noita. Et pystytkö. Okei. Okay. Anna vaan sienikeitto tänne. Paitsi nyt se on sun tehtävä palauttaa, niin äläpä annakaan. Siis, molemmat pystyy palauttamaan. Niin pystyy, paitsi, no nyt mä en pysty. Tässä pystyy siis vuorotellen. Ei, kun molemmilla on tuo systeemi. Ei, no mutta mä en pääse tuonne, kun se on pöytä edessä, kato. Sä voit kiertää noi kattila. Mihin kattila? No siis palauta sinä vaan, siinä menee liikaa aikaa, jos mä rupean miettimään. Käytä silmiä. Mutta siis ethän sä nyt esimerkiksi pysty tuonne menemään. Tadaa. Mutta siinä on se pöytä edessä, niin et sä saa laitettua sitä tilausta sinne. Ei kun niin tuossa onkin pöytä edessä. Niin, mitä sä oikein niin luulit? Niin onkin, joo. Mä nyt, että niinku, miten sä meinasit tuosta päästä läpi? Kyllä mä tiedän, että meidän kattilat voi kiertää. Hei, anna yksi sipuli. Annan. No B. No siinä on se niinku valmista keittoa, voiko sä kaataa sen sinne? En. Aha. Ota se pois liedeltä se keitto. Joo, niin otin. Joo, pöytä täynnä. Niin on, laita liedellä se keitto. Ei kun niin onkin apua, joo. Nyt menee vähän. Kiihenommin. Ota keitto. Miksi mun pitää keittää se? No kun en minä tiedä. Ei, nyt mä pistin tuon leikata tomaat, siihen. Ei näitä kyllä tarvita. Apua, nyt tulee muuten vähän kiirut, niinku overcookin. Sitten sä voisit antaa mulle... Sä voit laittaa ton lauta sille. Joo, sulla on lauta sille. Ja sitten lautan ne siihen just noin. Mä en ota sieniä vaan tuolta. Meillä on nyt sipulikeitto tulilla. Okei, me ei välttis kyllä... Meillä on sienikeitossakin kiire. Niin on. Meillä ei ole yhtään Joo, ei me nyt sipuleita tarvita. Oi hyvä ne aika. Tätä me meinattiin sillä, että Overcookin menee välillä sekaisin kuin mikäkin. Jos ette tässä välissä ole asiaa vielä havainneet. Nyt tässä leikkaa tuonne. Eiku niin, minäpä leikkaankin. Meillä on nyt toi yksi kattila, jossa on ollut yksi sipuli, niin kuin ikuisuus. Ei, no nyt siellä on sienikin. Mitäs me restartataan? Jos ei. Ai jos ei restartata? Jos ei. No jos tää menee niin... Kyllä tää nyt menee läpi. Okei, no joo, läpi menee, mutta... Eikä mene taita 100% tää no ei kyllä aiotakaan. Okei, leikkaappa mulle sieni. Ei tehdä tuota tomaattikeittoa, koska se ei kerkeä. Sieni. Joo. Siinä on sieni. No leikkaa se. Ai se oli puoliksi leikattu. Joo, se oli puoliksi leikattu. Sipulikeitto. Ei tarvita sipulikeitto. Ai tuo ei ollut edes liellä, voi kirran pieksus. Mutta sitten tää oikeasti menee läpi tää taso. Hyvänä aika. Tää ei vaikuta ihan niin vahvalta tosiaan. Minä nyt, mulla meni yhteen kohtaan ihan sekaisin, että mitä mun pitää oikein tehdä. Joo. Siis mä voin antaa sulle näitä. Niin voitkin. Miks mulla on yksi? No ota sitä lisää tomaatteja, me tarvitaan tomaattisoppaa. Noin. Näin, yes. Sitten no tuo sipulikeitto kerkeää mennyt, että tehdään sieni seuraavaksi. Joo. Toivottavasti tässä oikeasti pääsee alle 100 pisteellä läpi. Ai nyt meillä on taas pöytä täynnä. Anna tänne vaan. Ai sä palautat, joo. Eikö minä palautat, joo.
hyvänä aika. Olipa kyllä keittiö. Tää on. Tää on kyllä. No okei, se pitääkin mennä vaikeammaksi, mutta jos tää menee läpi, niin mä oon iloinen. Nyt ei kerkeä mennä mitään tilauksia, niin mä vaan istuskelin tuossa paikalla, niin joo. Olisiko nyt edes yksi tähti? Joo. Yksi tähti, let's go. 140 olisi tarvinnut seuraava. Se olisi mennyt, jos me oltais rukeillut ihan niin paljon. Oikeesti? Jos me oltais osattu pelata, me oltais saatu niin, pisteitä. Nimenomaan. Level 3 viiva. Nyt ollaan muuten Suomessa. Tää on niinku ilmiselvä Suomi. Tämmönen... Työturvallisuuden huippu. Joo. Kaksi tämmöstä avoinnasta rekkaa. Okei, tässä pitää nyt varmaan taktikoida. Tässä muuten pitää tehdä kaikkia. Tässä tehdään muuten niinku kaikkia. Pilkotaan. Miten tuonne pääsee? Noi toi toinen rekka. Ai niin joo, pitäisikö mennä... Sä voit jäädä sinne. Joo. Siis sitä... Ei kun jää sinne! Ei kun sille kyllä. Nyt tämä me ainakin restartaan tässä. Tää me ainakin kustiin nyt jo. Äkkiä, että mä oon yleensä, mä tykkään restartata asioita. Ai ne pystyy pistämään takaisin tonne pataan. No pistän ne nyt sinne pataan. Voi annan hyvä, sulle niin. Kohta pataan. Joo, kohta on kyllä tarpeeseenkin. Ja sitä... No varmaan tuo vaatusamputikin on asia. Mitäs mä... Nyt sä sitten restartaat tän. Joo, työturvallisuudesta puheen ollen. Eka tila-asiakas on näin valmiiksi ja sit mä hyppään tuonne rotkoon. Kun elämä ei maistunut. Kun ei ollut vielä tarpeeksi vaikeaa. Joo, mä annan sulle kaiken varalta jo näitä... Sä jäät tuonne, joo, mikä niin lähtee liikkeelle. Joo, ennen kuin mä velsin taas pudon. No mutta nyt sulla on ainakin noita fish and chipsia, jos ei muuta. Ja mä en tarvi yhtään fish and chipsia. Joo. Nyt tässä on tietysti, että täällä ei ole ensimmäistäkään keittotilausta silloin, kun minä oon täällä. Pystytkö sä pilkkoon sille? Pystyt? Pystyn, mutta mä en oikein tiedä mitä mun pitää pilkkoa. Nyt siis kun tää kärry varmaan just lähtee vetämään, niin en minä kerennyt mitään tehdä. Mut sulla on ainakin nyt noita fish and chips juttuja valmiina, eikö ookki? On, tuo vaan. Joo. Kun sulla pyörii taas sieltä perunaa. Tarvii lautasen. Missä mä saan lautasia? Tuosta. Ei sitä perunaa kuulu siihen. Niin mitä? Oho. Ups, meni jo. lautaset on niinkö... Tuolla jossain. Ja nyt lopputuloksena, että sulla ei tiedä tuo yhtään mitään vai? Mä koitin tunkea tätä kokonaista kalaa tuonne paistumaan. Joo. Mut siis miten meidän pitäis kerätä tehdä nää kaikki? Eiku hei, mun pitää varmaan hamstara tehdä niitä raaka-aineita ja jäädä. No tämän. Niin pitää. Mä otin kala. Mitä jos restoittaa? Tää ei nyt tää pidetä. Ihan läpi. Hyvin tää on mennyt tähän mennessä. No. Siellä palaa kohta. Eli nyt sä hamstraat kalaa ja perunoita. Miten näitä heitetään? Voi hyvänen aika. Olisikohan siinä nyt ensi alkuun? Mutta kun mä en tarvi mitään muuta kuin kalaa ja perunoita tuolla. No et tarvikka. Tarvisi ehkä laat! Nyt sä oot täällä puolella. Ei. Miten tää voi nyt... Ei tässä mulle niitä raaka-aineita, okei. Ja lähen tällä rekalla sitten tuonne, heti kun joo. Kerki. Joo, hyvä, ja mä en nyt jää. Ja mikä taso? Okay. Nyt tää alkaa mennä jo vähän niinkö sekaavammaksi. Joo. Voi pyhä yksinkertaisuus tän kanssa. Joo, mitä? Ei pitäis olla näin vai? Eihän tällä nyt voi kuu. Nyt tuolla on tulee tuolla alhaalla. Ristoo. Mulla on kaksi liettä tulessa. Mä jään tälle puolelle jos käy. Ei kun mä jään tänne okay. Kun tää on helpompi, mutta mä en siltikään osaa tätä. Noniin. Oi. Ja nyt sä et tuu tänne rekkaan sitten seuraavalla ja kerralla. Ja mä en hyppää tuonne rotkoon. Ei siis se on, mut se on helpompaa. Se on niinku, ei ole mikään ihme jos sinne pomppaa. Oi hyvänen. Yksinkertaisuus taas kerran. Ei tän pitäis olla näin vaikeeta. No ei vissiin pitäis. Okei, sipulit tänne ja sitten mentiin. Nyt antaa pari tomaattia, mä otin hirveän määrän raaka-aineita, sen kaikille vaan lentää tuonne alas. Se on tietysti hyvä, että tällä tiellä ei taida olla muita tuota kävijöitä.
niin ei oo sinänsä. Joo. Jos kerkeät, niin pistä sieniä tulemaan. En mä nyt sulle voi pistää sieniä tulemaan. Pistä sieniä tulemaan, tästä tulee... Älä polta sitä! Hyvä. Joo, ei ollut mitään hätää tässä. Ei mitään suot. Ja nyt otetaan tuolta tuonne ja tomaatti mukana, niin nyt tää alkaa sujua. Eiku hei, mä voin viedä sen tilauksen vielä. Nyt äkkiä lautanen tuonne. Mulla ei ole tilauksiakaan. Eikö? Ei. Okei. Okay. No onhan sulla tuo pizza-chipsi tuossa ja sitten peruna tuolla vikana. Voi herne aika ihan oikeasti. Milloin Overcooked on ollut näin? Nyt sä pistit väärän. Come on. Joo, se on ehkä ihan hyvä, että sä annoit mun olla tällä puolella. Lautanen. Ai, sulla ei ole niitä. Yes. Okei. Okay. Onko sulla lautasia? Mun pitää hakea ne tuolta rekasta. Okei, okay, hyvä. Mä otin nimittäin äsken ylimääräisiä itellen. okei. <okay. laughs> Että eihän haittaa. Ei vitkät, mä en ota kalaa, mä otan vaan perunoita. Perunoita! Koko pelissä ei edes ole perunoita. On täällä perunoita, mutta sä et vaan tarvit perunoita. Ei perjantai! Mä oon täällä. No nyt on sentään... Mä voin ottaa noita sieniä jo valmiiksi. Mä pistän tuon ylimääräisen sipulin roskiin. No en pistä kalaa tuonne. Näin, yes. Lisää kalaa. On mä taitava. Ihan oikeasti. Tää peli ei voi olla näin naurettavan vaikea. Mutta niin, mulla on niitä lautasia nyt täällä. Yes. Ne pitäis olla näin vaikea. Älä niinku yhtään. Oi, että ajattelin, jos meitä olisi 4. Ei. Mut silloin vois olla jotkut tulla rekassa koko ajan. Mä en tiedä, parantaisko se mitään. Ei varmaan parantais. Meidän tuntii se pahentaisasioita. Ei, nyt mä kerkesin. Mä otais kaikki kohta tuolla toisessa rekassa. Jolta 4 tyyppiä tekemässä pizzan chipsiä on parempi, jos ei tuu parempi tulla valmista vähitelle. Oi hyvänen aika. Kerkeinkö vielä käy heittää? Joo, kerkeät sä. Yes. Sitten, jos kerkeä, joo. Perunaa. Mennä pistä sipuleita, mutta sä et kerkeä pistää mun sinne. Nyt sä oot täällä. Täällä sitä ollaan. No sitten sä voit tulla pilkkomaan. Ainakaan mulle ei palaa mikään. Joo. Pilkossa mulle. Tai otan nuo siihen. Tilaus. Joo. Tilaus. Miksi mä otin perunoita? Mä tarvin sipuleita vieläkin. Missä täällä saa sipuleita? Joo, siitä lautasen alta. Kaikki muut järkevät. Sieni. Älä kohda sipuleita. Joo. Ei perkää. Miten tää keittiö on? Täällä sitä ollaan taas. Se on vaikka kala. Miten tää keittiö on näin älyttömän vaikea? Ei kuuluis olla. Miten tää on muka niin vaikea? No älä. Joo, aika loppuu. Mä pistän perunoita roskia. 250 pojosta. Täytyykö kyllä sanoa, että se on paremmin kuin mä olisin itse. Missä tuo on? Olisiko peräti 2 tähteä? Olisiko tarvinnut kuin 270? No, mä sen verran monesti restartattiin, että parempi mennäkin hyvin. Voi pyhänen aika. Eiköhän me mennä vielä 3 viivan. Oi, tämä keittiö. Mä en taida muistaa tätä. Mä sä muistat tämän, kun tässä on liikkuvia jää. Joo. Tässä, ja meidän pitää mennä toiselle puolelle leikkaamaan. Näin näkyy. Tässä ei mennä dashilla, okei? Okay. Tässä käy nimittäin harvinaisen huonosti, jos sä menet dashilla. Meissä toiselle puolelle. Ei kun otapa nuo perunat mukana. Pitää tehdä? Joo, pistä paistamaan. Joo. Okei. Okay. Mä en tälle puolelle pistämään tuon tilauksen, koska mä tiedän, että täällä palaa muuten. Oi voi. Joo, tää pistä ei perunat sinne. Ja me tekee fish and chipsit. Mun pitää käydä leikkaan tällä puolella. Joo, niin pitää. Ai niin, muuten voi että. Ja sitten, joo, jos sä jäät... jätä se tänne vaan, mä voin pistää paistumaan. Okei. Okay. Ja sitten vie tuota likaiset astiat, tai okei, okay, äläpä viekään. Siis oikeasti tää dashi on koko pelin paras asia, mutta mä vihaan sitä. Joo. Meepä sä eka. Koska niinku, tää on kätevä, tai niin tuo kalaus voin pistää paistumaan tuonne. Vie se vaan vaikka... Tai okei, jätä se tähän ja meidän leikkaamaan lisää, jos käy. Se on ehkä kaikkein helpointa. Mä teen täällä valmiiksi tuon tilauksen. Pitää hakee yksi kala kerrallaan tuolta. Niin, siis se on kans, kun tässä ei voi hamsterata asioita. Mä vien lautasen ja... Joo, vie. Joo.
ja mä vien kalan paistumaan. Niin sä voit muuten paistaakin sillä puolella, jos haluat. No mut kun mun pitää roudaa, niin siltä puolelta niin, tänne joo, totta, takaisin. Se on hirveen oh. työmaa. Oi että, tää vie. Mut siis nyt kun ei oo likasin lautasia, niin mä voisin vie. Joo. Sitten tuo. Ei kun, no niin, mene. Hyvä. Kalaa hautumaan. Koska pääsee siitä nopeammin sillä tapaa. Yes. Tiskaakko? En. Okei, okay, mä voin mennä. Näköjään. Ootas sä täällä tällä kertaa, mä jään tiskaamaan. Okay. No niin, niin vissiin jäänkin itseäni tuonne järveen tosiaankin. Aino, se meni sinne. Joo. Se valuu hitaasti pois. Mikähän se lautanen muuten sitten tulee? Mä en tiedä, siihen tii. Täällä on tämmönen. Tarvitsää kalaa. Sulla on siellä, se tuli sulla, tänne. Sulla on siellä perunat, eikö ookki? On. Joo. Mä tarvin lautasen. No mä tuon sulle kuule kalalautasen. Okei. Okay. Niin me saadaan tilaus. Ei saada. Eikö mä en sitä ei oo paistettu. Ok. Missä me saadaan... No me voidaan viedä tuo siitä saadaan kalaa. Paistaa täällä nää. Joo. Nyt tehdään tuo fish and chipsi seuraavana. Mitä me tarvitaan? Perunoita? Se yksi peruna on jo tulossa, mutta joo, perunoita tarvitaan. Koska fish and chipsiin kuuluu peruna. Koska, no niin. Se on oleellinen osa. Se on vähän niinku puolet siitä jutusta. Nyt mä en horju täällä. Vaan mein näin, loistavasti. Toinen fish and chipsi heti perään. Tuo mulle siis kalaa. Tai niin sä leikkaat ja... Siis niin. Kun eiks tässä oo se heittomekaniikka? Se on siinä kakkosessa valitettavasti vaan. Okay. Voi että kun se oiski siinä tässä ykkösessä. Tää ois aika kätevä. Tai ois. Aika kätevä se. Meillä ei oo muuten lautasia, mä potan noin aina viessä. Mä jään sitten tänne. Ja tässä on kans ihan mukava musiikki muuten. Aika dramaattinen. Oh. No se kyllä kuvastaa tätä kaaosta. Mun mielestä se olisi vaan sopinut siihen äskeiseen paremmin. Se niistä fish and chipseistä sitten. Mur. Ja siellä ei, palaa. Mä menen hakeen. Mä menen hakeen. Minä menen vaan, se on ehkä helpompaa. No mä teen tuon fish-tilauksen, niin se ei kerkeä hävitä. Jos mä en tällä kertaa... Joo. Yksi tilaus meiltä nyt kerkes mennä, mutta ei se haittaa. Me saadaan vielä tuon peruna. Potaattis. Mikä oli? Potaattis. Eikö se ruotti? En mä tiedä, mä oon ruotsalainen. Se kuulostaa ruotsilta. Meppä tuonne, niin sä saat palautettua ton perunatilauksen. Tai no minä tuun tänne. Mä et sä sovit tossa edessä. No joo. Mä en näe edes mihin mä oon menossa. Joo. Se on kyllä ihan totta. Tuo perunatilaus ei häviä. Mä ei tiskaamme. Sanotaanko, että tää keittiö meni paljon paremmin kuin mä oisin luullut? No meni kyllä. Mä rattuna siihen äskeiseen. Ei, kyllä mä väitän, että tästä saa paljon useamman. Etkä ollut menossa alas. Kyllä tää on kuule 2 tähteä, mä olisin sanonut 3. 2 tähteä. Minun mielestä meni ihan hyvin tuo. Kyllä se ihan okosti. Mutta joo, lähdetään vielä katsomaan. Joo, voice crack, äänen kräkkäys. Onion cabin. Onion cabin, mitä meinaa? Oi kato, siellä on taulu, sotasuunnitelma. Hei, tää on sipulin muotoinen tää kämppä. Easter egg, niin onkin. Wow. No se oli onion camp. Ei muuten ollut... Cabin. Cabin. No ei ollut kyllä turhan nimetty. Mitä hänellä on tällä kertaa asiaa? Tervetuloa ystävät. Olette tehneet hyvin ja päässeet tänne asti. Ja kyllä, you have done well. Ei käänny noin. Hyvä kuulla, että on mennyt hyvin. Ei edes kertonut mikä vuosi nyt on, mutta Pleikka 1 oli jo juurastu. Kerto sen, mä vaan skippasin. Okei, hyvä. Mutta joo, hei, me saatiin taas jälleen kerran yksi maailma lävitte, ja se voisi tarkoittaa sitä, että tämä jakso Overcooker Co-op läpipeluuta, tai hyvä, kun mä heilutan käsiä samaan tahtiin, kun mä puhun, voisi ruveta olemaan sitten pikkuhiljaa tässä. Kiitti kovasti, että katsoitte. Jos pidätte videosta, niin muistakaa jättää videolle tykkäys, kommentoikaa, jos haluatte päästä videolle sitä kautta, ja tilatkaa mun kanava, jos olette kiinnostuneet mun kanavan sisällöstä, no niin kuin yleensä. Tulevaisuuteen saakka minä olin Lare, hän oli Apetsi, me nähdään tulevaisuudessa tulevien videoiden parissa, ja sinne saakka se olisi meidän nimi, minun puolesta vaan, että morjens!